Hei, mä olen Katja Lindberg. Mä olen se ja kuulun niihin, eli olen mielenterveyskuntoutuja. Sitä ennen mä olin toimitusjohtaja, toiminnanjohtaja ja koulutukseltani mä olen insinööri. Mutta mitä tapahtuu ihmiselle, kun ihminen väsyy, ihminen päätyy erilaisten tukipalveluiden piiriin, on tarpeeksi kauan väsynyt ja hänestä tulee mielenterveyspalveluiden asiakas. Hänestä tulee mielenterveyspotilas, mielenterveyskuntoutuja ja sitten musta tuli työhönpalaaja. Ja nyt viimeiset 10 vuotta mä olen työskennellyt sosiaalipsykiatrisessa yhdistyksessä projektivastaavana kehittämässä masennuksen kanssa työskenteleville työvälineitä, mutta niiden työvälineiden ohella niitäkin tärkeämpi työtehtävä on asennetyö. Ihmissuhdetyössä on kysymys ihmisten kohtaamisesta, ihmisyyden ymmärtämisestä, ihmisten kanssa olemisesta. Mä olin 23-vuotiaana esimiestehtävissä oleva korkeasti koulutettu ihminen. Ja mun tietoni ja ymmärrykseni ihmisyydestä oli täysin sen varassa, miten mä olin oma elämäni siihen asti elänyt. Mä en tiennyt, että on mielenterveysasioita tai mielensairausasioita. Ja ne olisi ollut ehkä ne olennaisimmat siinä kohtaa, kun musta koulutettiin esimiestä. Viimeiset vuodet mä olen opiskellut ihmisyyttä, ihmisenä olemista, ihmisten kohtaamista. Ymmärtääkseni, mistä masennuksessa on kysymys. Mä tällä hetkellä työskentelen ja johdan kasvavaa keskusta, joka on masentuneille ja työuupuneille aikuisille ihmisille tarkoitettu paikka, joka antaa tukea, aikaa ja tilaa, jotta sen oman elämän innostuksen voi taas löytää. Mä saan päivittäin tehdä töitä valtavan viisaiden, herkkien ja tiedostavien ihmisten kanssa, joiden ongelma ei ole osaamattomuus, vaan ehkä jossain kohtaa jopa liikaosaaminen. Ja kysymys siitä, että mihin se osaaminen mahtuu. Kuka on mielenterveyspotilas? Kuka on se ihminen, joka on väsynyt niin kauan, että päätyy B-lausuntovaiheeseen? Jossa hoitava taho alkaa tulla mielenterveyspuolelta ja lausunnot psykiatrian puolen erityislääkäreiltä. He on meitä, ihmisiä, normaaleja, tavallisia, kuten minä. 40 tänään onnellinen 12-vuotiaan pojan äiti, projektivastaava, yrittäjä, insinööri. Ihminen, tiedostava, näkevä, kokeva ihminen, joka haluaa tulla kuulluksi, nähdyksi ja ymmärretyksi.